Maakuntauudistuksessa ympäristön suojelua muutetaan merkittävällä tavalla valtionhallinnon sisällä. Ympäristöämme käyttävien hankkeiden lupia valvovat ELY-keskukset lakkautetaan ja niiden asiantuntijat hajautetaan maakuntiin sekä uuteen valtion lupa- ja valvontavirasto Luovaan. Myös luvat myöntävä aluehallintovirasto yhdistetään uuteen virastoon. Pian isot ympäristöluvat käsitellään siis pääsääntöisesti Luovassa. Vaikka muutoksessa on paljon hyvää, siinä piilee vakava uhka luonnolle. Nimittäin Juha Sipilän hallitus suunnittelee parhaillaan poistavansa Luovassa viranomaisten valitusoikeuden. Valitusoikeus on tärkeimpiä menetelmiä, joilla valvotaan yleistä etua ympäristön käytössä. Yleinen etu turvaa luonnon ja kulttuuristen arvojen sekä virkistyskäytön, kuten retkeilyn ja marjastuksen säilymistä kaikille lain mukaan. Esimerkiksi luontomme avainlajeihin kuuluvan jokihelmisimpukan eli raakun tulevaisuus riippuu vesistöjen hyvinvoinnista. Samaan aikaan vesistöjen varsille rakennetaan niitä pilaavia kaivoksia ja turvetuotantoa. Raakku onkin tällä hetkellä erittäin uhanalainen. Kaivoshankkeen luvan käsittelee yhden yksikön virkamies, joka ei todennäköisesti tunne raakun erityistarpeita. Toisen yksikön asiantuntija puolestaan tuntee ja neuvoo tätä toista virkamiestä. Mutta entä, jos näitä neuvoja ei ymmärretä tai huomioida ympäristöluvassa? Viimeisenä toivona on asiantuntijan valitusoikeus, jolla lupa korjataan tai perutaan kokonaan. Näin turvataan yleinen etu yksittäisten etujen rinnalla lain mukaisesti. Juuri tämän varmistimen hallitus haluaa nyt poistaa. Uudessa Luovassa eri yksiköiden virkamiehet eivät enää voisi valittaa toisen virkamiehen antamista luvista. Ei, vaikka luvat aiheuttaisivat esimerkiksi raakun elinmahdollisuuksien pilaantumista. Yleisen edun valvonnan poisto on saanut kritiikkiä jopa korkeimmalta hallinto-oikeudelta, mutta hallitus ei ole muuttanut suunnitelmiaan. Ympäristön yleisen edun valvonta ja laillisuusvalvonta kuuluvat valtiolle, eikä niitä voi miltään osin ulkoistaa.